Tästä mun kitarasta puuttuu vielä näitä sähköisiä osia ja kaula. Ja aika paljon muutakin, esimerkiksi soittotaito. Mutta yhdelle soittotaitoiselle suuret synttärionnittelut, myöhästyneet sellaiset Aleksille. Hyvää syntymäpäivää. Kitaraa kun en osaa vielä soittaa, niin nyt mä soitan sulle. Joo, ei Aleksi vastannut puhelimeen, mutta soitellaan sitten myöhemmin. Valitettavasti itse en pääse nytten logistisista syistä ja aikataulusyistä. Sorvausleiri just saatu päätökseen ja itse asiassa huomenna on tarkoitus lähteä kesälomareissu Vol 2. Siitä voisi tehdä sitten ehkä erillisen videon. Ajatus katkesi. Ei se mitään. Sorvausleirin kamppeet on pakattuna pakettiautoon. Viljon ja Tapion kamat on purettu sieltä. Kiitoksia matkaseurasta heillekin. Oli hieno reissu ja kiitoksia tapahtuman järjestäjä Timolle ja Sorviseuran ja Suomen puuseppämestarien kaikille läsnäolijoille ja muuta. Oli kyllä mukavaa touhuta yhdessä ja ensi vuonna sitten uudestaan, olikohan se Salossa, jos saadaan vaan tapahtuman järjestymään siellä, niin itse aion olla kyllä siellä mukana kalenteriin alustavasti merkattuna. Ilmajoki by Bike videolla joku toivoi fillariesittelyä, en aio sitä tehdä. Pilkkaisesti voin vilauttaa. Tuolla se on ton penkin takana. Se on semmoinen sähkömangelihan se on, mutta en mä aio siitä tehdä sen kummempaa esittelyvideota sitten, jotta semmoisen voi täältä käydä tilaustyönä varastamassa vaikkapa. Uudehko sähköpyörä kyseessä, täysjousto. Ja aion ottaa sen kesälomareissulle mukaan, ei tarvi täältä sitä tulla sitten etsimään. Nyt ruvetaan leikkaamaan nurmikkoa. Joku muukin ajatus mulla tässä oli, että mitä tässä videossa olisi voinut olla, mutta mä vissiin sen unohin jo. Mutta ei se mitään. Täällä on tullut kesä, tai siis onhan tää nyt ollut jo täällä pitkä aika. Mikähän se ajatus nyt olisi ollut? Ei muista. Mutta Marko Aaltoselle terveisiä. Meillä on ilmeisesti jännästi yhteisiä tuttuja vain Kynäsorvari Martin kautta. Ja olihan siellä Kynäsorvari Martin kautta sitten tänne Kiuruveden metsolle on. Tosin minä en ole Jounin kanssa ainakaan vielä tuttuja, mutta sekin asia ehkä jossain kohti saadaan kuntoon. Niin jos joskus tulisi käytyä vaikka siellä suunnalla, niin voisi käydä Jouniakin visiteeraamassa. Äsken tankkasin ton ruohonleikkurin tankin ja nyt se tuolla ulisee vissiin. Joku täällä kanisteri vinkuu. Ei ehkä kuulu sinne. Mä rupean leikkaan nurmikkoa. Tässä ruohoa leikatessa tuli mieleen, että voisin laittaa tähän väliin vähän tunnelmakuvaa sieltä sorvausleirin puolikurssijuhlasta pienen pätkän. Ja sitten semmonen info kanavan tulevista videoista, niin siellä avoimien ovien päivänä torstaina Luttisaari, tubettaja kollega, kävi vierailulla. Tehtiin siitä yhteisvideo. Se tulee jossain vaiheessa molempien kanavilta suurin piirtein samoihin aikoihin. Jossain vaiheessa nyt tässä. Mahdollisesti lähiaikoina. Lähdetään katsoa fiiliksiä sieltä meidän saunaillasta. Tässä sitä Ilmajoella joessa tuli
äsken tota uitua. Oli mukavan raikasta vettä tässä. Pulahtaa parikin kertaa. Ja hyvä sauna oli kans. On täällä pikkasen erilaiset maisemat kuin tuolla Etelä-Savossa. Näkee aika hitsin kauas täältä. Tavallaan hämmentävä maisema, kun tottunut pikkasen toisen näköisiin maisemiin, niin tulla yhtäkkiä tänne näin lakeuksien keskelle, niin ihan mikäs täällä on saunoissa ja kylpiässä. Mukavan näköistä seutua. Meillä on siis puolikurssijuhlat menossa täällä. Mikähän tässä saunapaikan nimi oli? Nyt en muista, mutta voisin ehkä kirjoittaa tuonne jonnekin videon kuvaukseen. Ja tänään on siis keskiviikkoilta ja joessa käytiin uimassa ja saunottiin. Ja nyt pitäisi mennä syömään, tai saa mennä, pääsee syömään. Oikein mukava kesäsää ja mikäs täällä on. Ihmetellessä tätä erilaista maisemaa. Joku sanoi tuossa autolla, kun ajettiin tänne, että tuolta asfalttitieltä, mikä nyt oli tuossa varmaan kilometrin kahden päässä, niin että näkisi 60 kilometrin päähän. Ainakin jos on jossain rekan kyydissä, niin hyvällä säällä. Mut sen on todennut tässä näin kyllä nyt, että täällä tuulee ihan koko ajan. Siitäkö se Ilmajoki on saanut nimensä, en tiedä. Tossa oli sauna. Tuo rakennus, en tiedä mikä se on, mutta tuolta vissiin saisi ruokaa. Sinne minä menen nyt. Onko tällä makkara? Täällä on tikku. Vähän sairastui. Noin, siellä oli semmoista. Oikein mukava fiilis oli ja joessa oli hauska käydä uimassa. Ja kotona on nyt nurmikko leikattu. Nyt lähdetään leikkaamaan mökille nurtsia ja katsotaan miten saadaan peräkärrykyytiin tuo leikkuri. Ajetaan se pois sieltä. Ei ole mikään hyvä tuo liukas vaneri tuossa noin. Kyllä se ainakin kyytiin saatiin. Tultiinkin matkalla mökille hakee vähän ruokaa tuosta paikallisesta Summerglubista. Oliko hyvä valinta? Oliko hyvä valinta? Kebab-salaatti. Joo, pitää jättää jämät varmaan. Nälkäselle.
Ilmeisesti ihan hyvä valinta. Täällähän on tämmönen vekoti vuottelemassa. Ja on kyllä pitkää tuo. Eihän täällä nyt varsinaisesti mitään nurmikkoa ole. Kunhan on kaivinkoneen jäljiltä vähän tasoiteltu noita. Mutta jotakin voi kukkahan noissa kasvaa. Ja tuo keltainen kasa, mikä tuossa keskellä kuvaa on, niin joskus piti tuoda jotain töitä kotiin. Ja no tommosia uretaanilevyjä. Mä ajattelin, että terassin pohjiin saisi eristystä tosta, mutta en tiedä. Tää on niin routimaton paikka täällä, että en tiedä laitanko mitään. Jos joku nyt ihan intopiukona tommosia tarvis, niin voisin kyllä niistä vaikka luopua. 200 vai 150 urtsia. Tommosia kaaria. Siitä tehtiin yksi tuuni juttu joskus. Tämä on kyllä siitepölyä silloin lähtiessä. Lähtö, ennen kuin läksin Ilmajoelle, niin pesi auto, niin tämä on kyllä ihan karse. Ruvetaanpa leikkaamaan nurmikkoa, kunhan tässä nyt vähän syö heinää ensinnäköjään. Sitten täytyy etsiä vähän vettä tälle dogille. Täällä on urakoonut ja painanut hirmutuunia. Kiviä löytyy taas kohtuullisesti, niin kuin aina täältä. Kivinen kyyvesi ja kyyveden rannat. Niitä kyllä riittää. Ja tosiaan näitä ei ole näitä nurmikkoja vielä varsinaisesti niin kuin nurmikoksi tehty. Tänne alapihallekin pitäisi. Tai saisi ajaa vähän multaa. Vähän tasata näitä. Mutta olipa märkiä paikkoja täällä. Vesi on niin korkealla, että tää alue täällä niin ihan veden vallassa vielä. Tai ei se mitään, siitä selvittiin. Laiturikin alkaa pikkuhiljaa vapautumaan vedestä, kunhan tää on nyt laskusuhdanne tässä nyt veden korkeudessa. Mut kyllä se saa sen 10 senttiä laskee vielä ennen kuin tuo kohta tuossa on kuivilla. Veneitä pörräilee siellä ihan hirveästi. Jes. Tää nyt oli tämmönen terveisiä videoja nurtsin leikkuuta. Ja Aleksille vielä suuret synttärionnittelut sinne syntymäpäiväsankarille. Nyt on siitä pölyä niin paljon, että en tiedä meinkö uimaan. Meen. Pitää käy. Palataanhan taas asiaan joskus. Moro.